mitenkään voi olla homo, saatikka sitten se miksi? Kaksi osassa. Juust joo, ja lehmät lentää. Vittu, maton tamppaa ja hiljaa! Tadaa! Se miksi? Kaksi. Ettes yhtään häpeä. Se oli ihan raivona. Typerä koni. Asuu vuokralla Helenan kämpässä. Meillä oli tässä kahvit kesken. Juust joo, ja vauvahauto lentää. Tässä ei ole kysymys mistään valehtelusta. Mistä sitten? Syön. Homo. Taska. Ismo oli pulassa ja asunnut. Mulla sattui olla asunto vapaana, ei tässä ole mitään sen kummempaa. Mulla on taska. Hätä. Me ei oltu silloin puheväleissä. Niin. Nythän me juuri puhutaan tästä. Ei tässä ole mitään salailua. Se ei vain ole tullut puheeksi. Särkymisvaarassa oleva hemmetin kanttura. Saanko huomauttaa? Taska. Hätä. Tulloo. Ilmeisesti minä en ymmärrä yhtään. Housut ja kengät pois. Eikö tarvii? Kuule, sulla on iso perse. Ootko sä ihan varma? Olen. Tuolla baarissa. On yksi ihminen. Onneksi sä heräsit. Onneksi täysin. Sulla on töitä. Baarissa. Oli! Kova kuume. Ei. Noin sitten. Ei kyllä sä nyt lähdit käymään poliisilaitoksella. Enkä. Ei tää nyt niin iso juttu. Ai niinkö? Tyhjennäs taskusta tuohon pöydälle. Joku vuota sen kumminkin julkisuuteen. En mä voi ottaa sellaista riskiä. No mitä väliä sillä sitten on? Mä sain jo Aapelta. Pika Aapel voi ottaa mua tuolla. Mä haluan, että kukaan muu saa tietää mun sekoiluista. Mä ymmärrän, että tää on vähän hankala tilanne sulle, mutta tuollaisten miesten pitää joutua vastuuseen teostaan. Kukaan ei saa tietää tästä. Ei kukaan. Anne! Mitä? Minun aito bolognese kastike, siinä saa olla vain luonnolliset aineet. Mitä et löydä minun keittiö, et löydä minun... Ai aha. Paljon kypsät tomaatit, papa. Jälkiruuaksi vähän voitaisko me jutella hetken? Aiста paska. Anne! Mitä se Ismo sanoi, Mistä? kun sä löysit tänne? No en kysynyt. Mä läksin heti näyttää vauvahauto sulle. Miten niin? Mietin vaan, että kyllähän se voi olla ihan homo, mitä Helena sanoo. Portsari. Minkä takia mäkin automaattisesti ajattelin, että se ei ole? No koska se nainen ei ole koskaan sanonut sulle mitään, mikä pitäisi lentää. Nytkin se on lahjonnut Ismo sillä kämpällä ihan vaan, että pääsis sotkamaan meidän elämää. Ehkäpä. No ei vielä. Se odottaa vaan sopivaa tilaisuutta. Kosto sillä on mielessä, sano mun sanoneen. Mä lähden tästä Mä haluan elää tätä hetkeä täysin. Ei noin romanttisesti edes voi kieltäytyä. Mä varoitan sua nyt. Ihanaa. Paula. Anteeksi, ei ole tarkoitus häiritä. Mitä on tapahtunut? Lassi ja minä... Meidän avioliitto on lopullisesti ohi. Yes. Tullut puulaa kalloa. Haloo, onks täällä ketään? Ei.